meillä on rakennettu tämmöinen hämeenlinnalaisen pelaajan tie, missä on rakennettu tämmöinen leikin jatko ja uran alku, missä huomioidaan näiden lasten erilaiset motiivit olla seuratoiminnassa mukana. Ja meillähän pelaajan tiessä tämä uran alkupuoli tähtää siihen, että pelaajat ja vanhemmat, jotka haluavat lapselleen tästä jalkapallosta ammatin, niin me tuemme heitä mahdollisuuksien mukaan. Ja tueeko susta isona sitten ammattijalkapalloilija? En mä tiedä, ei välttämättä, mutta pidän ainakin jalkapalloa mukavana harrastuksena. Mä tykkään pelata palloa ja jalkapalloa on mun mielestä kivaa. Kyllähän tää kuva kertoo kaiken, minkä takia tässä toiminnassa ollaan mukana. Minkälainen valmentaja sulla on? Hyvä. Joskus vähän kire. No, täällä on kaikki hyvät kaverit ja tää on kyllä ihan paras joukkue. Ja tärkeintähän on, että kun pelaajat lähtevät treeneistä, he ovat nauravia, hymyileviä lapsia.